Tää tyyppi, eli Matti Rönkä, on ehkä sullekin telkkarista tuttu uutisten lukija. Uutisista hyvää iltaa. Mutta tänään, keskiviikkona illalla, Matilla on se viimeinen uutislähetys, koska se jää eläkkeelle. Mä kävin etukäteen kysymässä, että millä mielellä Matti on nyt eläkkeelle lähdössä? No, vähän haikealla. Kyllä mä tätä työporukkaa varsinkin tulen kaipaamaan. Niin, ja varmasti kyllä jää moni suomalainen television katsojakin kaipaamaan, niin miten ne nyt pärjää ilman sua, tai näkeekö sua sitten enää missään? No kyllä ne pärjää, ja kirjailijana mä olen edelleen olemassa, mutta täällä on hyvä porukka, joka jatkaa. Joka päivä varmasti tulee uutisia. Onko vielä jotain meidän Miksin seuraajille, jotain erityisiä terveisiä, mitä haluat lähettää? Kyllä uutisia kannattaa seurata ja jutella niistä kotona kaveritten kanssa ja siskojen ja veljien kanssa ja vanhempien kanssa. Ne on yllättävän kiinnostavia juttuja. Meinaatko sä katsoa illalla Matin viimeisen lähetyksen?